Ja siinä on Mellilän kirkko. Ei kun Koski TL:n kirkko, tietenkin. Täällä on tullut paljon pyöräilyä Koski TL:ssä tänäkin vuonna. Miellyttävä pitäjä. Aion mennä lähemmäksi Mellilää. Kävin täällä vakoilemassa viimeksi muutama päivä sitten ja sitten vähän tutkin Google Mapsia ja huomasin, että täältähän pääsee kätevästi maailman ensimmäiseen maahan. Kilometriä pitäisi tulla, tai pitäisi saada täyteen tänään joku vähintään 112. Koska, jos sen teen, tässä kun se tulee täyteen 1328 kilometriä, joka tarkoittaa sitä, että tänä vuonna on sotkettu 5500 kilometreinä. Ja tämä alla oleva pyörä, syklocrossi, se tulee täyteen 20 000. Jonka olisin ja olen näin ollen polkenut 2 vuodessa 7 kuukaudessa. Ja lisäksi Gravelilla on tullut vuodesta, mitä se nyt on, sehän on 4 vuotta vanha, niin sillä on tullut sotkettua melkein 11 000, oliko se 10 800 ja vähän päälle. 4 vuodessa sotkettu 30 800 ja vähän päälle. Heinäkuu oli melko surkea. Voi sanoa, että surkea. Kaikki ne sateinen ja tuulisen ja päivinen. Kesäkuu oli varmaan paras näistä kaikista. Mutta siitä huolimatta heinäkuussa tuli eniten kilometrejä. Ja siinä on 10 tie. – 2260 on tien numero. Taitaa olla oikein perinteinen valmetta. Komea peli. Pitäisikö ottaa peesi? Onko se kovaa se menee? Se menee jotain 35. Tarvitse saada kiinni enää. 32 kilometriä tunnissa on vauhtini ja eipä se tästä juuri parannu. Yhden kerran tänä vuonna 100 kilometrin lenkin tein keskituntinopeudella 28 ja vähän päälle alusta loppuun. Muuten se on jäänyt siihen 26 viime aikoina. Pisin reissu on ollut 150 kilometriä. 200 jäi vain haaveeksi. Tästä ei pitäisi olla kauhean pitkä matka enää Mellilään, ehkä 5 kilometriä. Ja se tien haareka kääntyy kohti Loimaata, pitäisi olla kohta käsillä. Että missään se mahtaa olla. Kauempana kuin odotinkaan. Jaa, mutta Karhola ja Mellilä KKO. Ei kai se nyt tuo ole. Mellilän järvi. Onkohan tässä legendaarinen kirkasvetinen tekolampi? Ja se saattaa olla Mellilän taajama. Jaa. Tällähän on miellyttävän näköistä. Ja tuolla on oikein junaratakin. Tuleeko junia? Tööp, tööp. Ei tuu. Missä ihmeessä se Loimaan haara sitten oikein on? Yritän ottaa itsestänsä kuvia, kun ne ajelee tällä tavalla. Ja aina on ymmärtänyt, miten ne oikein tekee. Tämä on kauhean epäkäytännöllistä. On ottaa kameraa kädessä ja yrittää kuvata itteensä. Siellä on komeita, mitä nää on, auringonkukko peltoja tuolla. Kaiken näköistä. On tää sen verran hankalaa, että ei tämmöstä kyllä huvikseen tee. Nehän kääntelee vauhdissakin sitä kameraa tällä tavalla vaan ja
eri kuulemista ja näin ja noin. Ja ihmettelen kyllä sangen suuresti. Pitää palata takaisin ja löytää jostain Karhukylän tie, joka veisi kohti Loimaata. Mellilään toiseen suuntaan. Siinä on junarata. Sen jälkeen on K-kauppa. No niin, se on sitten pakko olla tämä tässä näin. Eli Karhula ja Mellilä KKO. Vaikka ei siinä mitään viittausta Loimaaseen olekaan. Mellilä KKO. No niin, 2262. No juuri tämä. Meni niin komiasti ohi, että no, onneksi paljon. Joo. Täällä on kevoja vanhoja rakennuksia. Junaraiteet. Taitaa olla samat, mitkä yritettiin jo 2 kertaan menneen tulla. Nyt vaan toisesta kohtaa. Täällähän on oikein kunnon kuopat tehty. Tullu. Eikä se kukaan tee. Tien kunto heikkeli huomattavasti. Kauheeta rutinaa. Muuten ihan miellyttävää. Täällä on virkeää maataloustoimintaa. Tulvivia jokia vai mitä ojia nyt mahtaa olla. Ai. Iso valtatie hämöttää edessä ja tästä pääsisi ilmeisesti sitten Loimaalle. Näin se on. Ai että toi tie on huonossa kunnossa. Toi on ihan hirveä. Tästä Loimaalle. Turun tietä. Jes, se on just tää. Kyllä on huonoa tietä. Voi hyvänen aika. Oikein paikat takahampaista lähtee. Runko paukkuu ja renkaat teräjää. Kyllä kiitos herralle, jos ja kun nämä 10 000 kilometriä aitut katoskin kestää tämänkin tien vielä. Mitään ei ole taaskaan mitään paikkausvälineitä mukana, eikä edes pumppua. Tällainen on siis Loimaa. Loimaa. Ja tiekin on vähän parempi täällä päin. Jaa, okei, virkeä kaupunki tää Loimaa. Okei, mäki. Ajatellaan. Ja sen mäen päällä on kerrostalo. Mitä se semmonen on? Sehän on kaupunki silloin. Eikö se ollut näitä, että tuon sillan jälkeen monen tie, kun pääsis Forssaa kohti Turku-Tampere vasemmalle. Ai. Missä ihmeessä se sitten oli se? Eikö se ole tuossa samassa röppäässä se Forssan tie, mutta ihmeeseen se sitten oikein ole? Ja tästä sitten Forssa 38. Jaa, tämä on joku sitten, mikä tie tää nyt sitten oikein on? Semmonen déjà vu, kun mä olen ennenkin niin täällä joskus seikkailu, mutta en tiedä, oleks mä oikeesti. Tampere ja Turku on tähän suuntaan, niin kai se Forssa on sitten vastakkaiseen suuntaan. Häh? Mites se on? Täytyykö ruveta taas katselemaan Google Mapsia? Ilmeisesti. Turhaan mä siinä venkoilin, kun ei mitään muuta mahdollisuutta itse asiassa kuin tämä. Jos nyt oikein järkeviä ollaan, niin tätähän olisi kannattanut aloittaa jo sieltä Mellilän päästä. Olisi päässyt suoraan tietä. No siinä valtatiet on ihan hirveitä, niin kuin nytkin. Rekat painaa 5 sentin päästä. Niin siinähän se on. Forssa 36, Vypyä 14. Jaha, sielläkös se jo hämöttää. Loimijoki, Golf. 4 kilometriä, 300 metriä.
Kyllä. Pitäis tosta vasemmalle ja yritän livahtaa tosta. Tästä meni tänään koskelle jo kertaalleen. Tästä näin yli. 91 kilometriä tultu tähän mennessä, eli Ypäjälle on matkaa Forsasta 20 kilometriä, niin se tarkoittaa, että 110. Sikäli mukava reitti, että ei kauheasti tuolla varsinaisessa Suomessa on ylämäkiä. Tää on kaikista pahin tää Ypäjän mäki tässä. Mäenpäät lasketellaan iloisesti kohti Ypäjää. Kotona naatiskellaan. Saavutukset on saavutettu. Lukemat on tärkeitä. 110 kilometriä täynnä. 100 metriä niin se on 111. Kun on kotona niin se on 112. Miellyttävä keli. Ei liikaa vastatuulta. Lämpöä 20 varmaankin. Tämä oli erittäin hyvä elokuun lopetus.